Tuulilaisen nelivetoviikot jatkuvat ja itse asiassa päättyvät tällä kertaa ruotsalaiskomennossa. 2018 vuoden elokuussa käyttöön otettu Volvo XC40 D4 on, no sekin aika monen käytettyä autoa ja uuttakin autoa etsivän haavelistan ykkösenä. Mutta missä kunnossa tämä 99 000 kilometriä suomalaista tieverkkoa nyt auto on? Kohta nähdään. Tuossa huomasin koeajolla ja saman vahvisti Jouni omalla koeajollaan, että Volvon jarruissa tuntuu olevan pikkasen kieroutta. No, tässä dynamometrillä sitten varmistui vielä oikein lukemiksi saakka. Oikea etujarrulevy on selkeästi kiero ja vasenkin on sellainen pientä heittoa ehkä omaava. Sinne pitäisi siis tehdä jotain juttuja, ehkä jarruhuoltoa. Aika tyypillinen juttu tämän päivän autoissa, missä on LED-valot edessä. LEDit kehittää tietysti tämmöisenä tehoversiona lämpöä aika paljon, mutta valonvalmistajat haluaa ne LEDin lämmöt ohjata sinne valokalusten ulkopuolelle, mikä tarkoittaa sitä, että täällä umpion sisällä ei sitten vastaavasti sitä lämpöä riitäkään. Ja se meinaa sitä, että aika usein, tai hyvin usein monessakin autossa, niin täällä umpion sisällä on aika paljon itse asiassa kosteutta tänä päivänä, tuommoista pientä huurua, ja se ehkä sieltä sitten ensi kesänä poistuu. Ei tätä ongelmaa ollut kyllä Xenonian aikaa ainakaan. Nyt kun nostettiin Volvo tähän nosturiin, niin huomattiin, että mikä homma oikein on sen jarrujen ravistamisen suhteen. Nämähän on ruosteessa, sen verran rajussa ruosteessa tuntuu tuonne jarrupolkimessa saakka hidastaessa. Tämä kuskin puoli on, no, aika pahan näköinen, käydä katsoa vielä kohta tuo kartturin puoli, joka oli se, joka näkyy tuossa dynossakin selkeästi enemmän vielä ravistavan. Aivan samannäköinen tuo kartturin puolekin on kuin tuolla kuskin puolella, mutta selkeästi näytti dynamometrissa siltä, että se ravistaa vielä enemmän. Saapa nähdä, kiillottuuko tuo enää jarruttelemisella ja kunnolla jarrupolkimen sorvaamisella vai tarviiko nuo pistää niin sanotusti luiskaan eli jontko. Sata tonnia on ajettu, XC40 on pohjasta kyllä aivan käsittämättömän siistikuntoisen ja hyväkuntoisen näköinen. Täällä ei näy oikeastaan pintaruostetta, kun koko alustan kohdalla noin 2 postimerkin kokoisessa paikassa ja yhteensä siis todella niin kuin virheettömän näköistä monin puolin ja monin paikoin kyllä. Tosi siistikuntona. Ei mitään hätää täällä. Äsken mainitsin noista Volvon etujarrujen ruosteongelmista, mikä pikkasen aiheutti huolta sen suhteen, että lähteekö ne enää tuosta puhtaaksi jarruttelemalla. No, Jounin työntömitta kertoo lahjomattomasti sen, että levyt on kaiken lisäksi vielä alamitassa, eli ne joka tapauksessa pitää vaihtaa ja uusia. XC90 huoltokirjassa on 3 leimaa 30 000 kilometrin välein. Se on käytetty huollossa, niin kuin tehtaan ohjeistus sanookin. Viimeisin huolto on tehty 2.8.2021. Kilometrin lukemassa 90 068, eli 9 000 kilometriä sitten. Kesärenkaassa ei ihan valtavasti ole pintaa, semmoinen ehkä jopa vajaa 2 milliä. Pahimmillaan noissa Michelinin kesäkumeissa. Ehkä tämänkin auton kanssa joutuu rengaskaupan kautta menemään. CarNextiltä eli Leaseplanin vaihtoauto hallista haettu juuri palautunut leasing-auto osoittaa sen, että tämmöisestä entisestä työsuhde- tai firma-autosta voi saada itselleen todella siistikuntoisen auton huomattavasti edullisempaa hintaa kuin mitä Upo uusi vastaava maksasi. 99 000 kilometriä ei oikeastaan näy tässä Volvossa vielä missään ja ainoastaan on etujarrulevyt, ehkä myös palat kannattaa tonne uusia, muuten se on käytännössä uudenveroinen laite. Muistakaa käydä muuten Instagramissa ottamassa niin sanotusti seurantaan Tuulilaisen toimitus-niminen tili. Ja tää, mitä nyt katsotte, on Tuulilaisen YouTube-sarja käytetyistä autoista. Tosta kanava seurantaan ja tosta seuraava video pyörimään. Palataan viikon päästä. Moi!